Niiden perhe halusi vinkkejä noihin kommunikointitilanteisiin ja uusia ideoita ja ammattilaisen näkemyksiä siihen ja sitten toki meidän vanhempien motivointia. No omasta mielestäni enemmän sitä tällaista mukavaa yhdessäoloa perheelle ja sitten täällä näitä muita perheitä tutustua heihin ja tietysti sitten saadaan samalla kaiken näköisiä ohjeita ja apuja ja neuvoja. Tämä on semmoinen monipuolinen juttu mun mielestä. No yksi esimerkki on niinku ruokailutilanne, missä Joen on vaikea tehdä niitä valintoja, kun ei hänellä ole niihin keinoja, niin sitten saataisiin niinku siihen, että miten me pystyttäisiin antaa hänen itse valita, koska hänellä kuitenkin ajatuksia on ja tahtoja, mutta ei ole ehkä sitä keinoa, millä niitä ilmaista. Arjen haasteet on tietysti aina ne pulmat ja meillä on henkilökohtaisesti se semmoinen niin sanottu kiukun käsittely ja tällainen, että on räjähtäviä tilanteita. Niin niihin enimmäkseen, että saataisiin niitä uusia vinkkejä ja neuvoja, että millainen saataisiin sitten vähän korjattua ja vähän sillä lailla hallintaa ja niihin neuvoa. Ja uusia ideoita siihen ja ammattilaisen näkemyksiä siihen, että mitä niissä tilanteissa voisi tehdä ja toki semmoista motivaatiokin, että lähtee niitä eteenpäin viemään ja sitten semmoista ajatusta siitä, että mikä tuntuu ehkä itsestä välillä vähän niin kuin pitkälle menevältä, niin että kuinka tärkeää se kuitenkin niiden asioiden tekeminen olisi sen lapsen kannalta. Muutama ihan konkreettinen hyvä työkalu ehkä on tietysti toi piirtäminen tilanteesta ja käymällä sitä etukäteen läpi. Että mielestäni voi olla menemme tästä kotiin seuraavaksi kokeilemaan sitä, että toi kuulostaa varmaan ihan toimivalta. Ja muutenkin kaikkia hyvää tietoa tullut tuolta päivistä. Uusia juttuja tullut mukaan. Tulisi ainakin nyt ensimmäisenä mieleen pojan koulusta, kun on paljon niitä erityisperheitä, että heille. Että tosi vähän niin kuin ihmiset, ja sitten mikä onko se tiedon puute vai mikä se on, että ei ole lähtenyt mukaan. Että eli jaksen mun mielestä koulun niille perheille. Kaikille. Niitä on paljon. Kaikille meille erityisperheille niin. Mielestäni. Uskoisin, että monella olisi suuri apu. Että toi. Ainakin itse saan hirveästi tuntuu, että on iso taakka niin kuin mukana kotiin vietävää taas. Että semmoinen niin, olo tulo. Se, että on saanut paljon sitä vertaistukea ja nähnyt samassa tilanteessa olevia perheitä. Ja toivoisin, että muutkin lähtisivät rohkeasti liikkeelle hakemaan sitä tietoa ja neuvoa ja vertaistukea. Näistä saa kyllä todella paljon. Ollaan saatu, että on nyt sitten jo tämä kolmas kurssi. Että kyllä me ollaan näistä tosi paljon saatu kotiin eväitä. Täällä me ollaan ehkä ensimmäistä kertaa niin kuin samojen asioiden ja haasteiden äärellä oltu mitä aikaisempien kurssien kanssa ja ihmisillä on samat niin kuin ongelmat ja haasteet, niin saanut niitä ajatuksia vaihtaa ja saanut vinkkejä niiden toisten, miten ne on ratkaissut niitä ongelmia ja haasteita. No en mä osaa sitä lisätä, mutta toi vertaistuki on aina tärkeä kuitenkin. Se on sen on täällä paljon saanut. Paljon saadaan. Nähnyt erilaisia perheitä ja ne kertonut niitä heidän arjessaan. Niin niistä paljon semmoista. Ja sitä, että on saanut jakaa tämän yhdessä tämän kaiken 3 päivää. Että mä oon ainakin ihan tosi tyytyväinen ja saanut niitä uusia tuttavuuksia. Kyllä, toisten kokemuksista aina jonkun pienen osan bongaa itsellekin. Jotain nappaa. Mä oon aktiivisesti ollut leijonaemoissa, niin sitä kautta sit saanut siellä niinku kaikkiin erilaisiin ihan tämmöisiin
arjen asioihin ja sitten tämmöisissä, että yhteen, niin kuin, mitä kaikkea voi tukia hakea semmoisessa kaikessa, että eihän tämmöisiä kurssejakaan aina löytäisi, jos se ei olisi vertaissuessa, että sieltä niitä parhaiten toisilta kuulee. Ja lapsille nämä vertaissukin tämmöiset kurssit on tosi tärkeitä, että ne näkee muita erilaisia lapsia ja muita perheitä, missä on erilaisia lapsia ja miten ne toimii. Ja sitten niin kuin meidän lapset sanoo aina, että on se hyvä, että on perheessä kehitysvammainen lapsi, niin pääsee tämmöisille kivoille kursseille.